äsken olisi tullut yhdelle Mitä? Äsken olisi yhdelle tullut vahingossa. Äskenkin tuli vahingossa sataten. Niin, ui. Joo, se oli tällä valmennettava. Sitä se just mietti tossa. Ei täällä. Ei täällä semmoiset tilanteet, kun se on se pinta oikein, niin se haittaa. Täällä saa tehdä käännöstä, miten haluat. Ei saa. Siellä on pienoa vasta. No se riippuu radasta sitten. Se Aspe Digirolla. Nyt mä lähden vaihtamaan. Okei, mä tulen.